Joo, tervepä taas. Täältä Tinken IT-pajasta. Tässä videossa voitaisiin käydä, kun tämä on tämmönen finaali oikeastaan tälle opetussarjalle, niin voitaisiin tosiaan käydä läpi vaikka laitteiston päivitystä. Eli otetaan ensin mietintää, että minkälaiseen käyttöön se uusi kone tulisi. Pysytäänkö vielä siinä samassa missä ennenkin? Tarvitaanko tehokkaampaa? Vai tarvitaanko sitten vähän heilempää konetta? Ja jos on pöytäkone kyseessä, niin tarvitaanko sitä koko konetta vaihtaa vai mennäänkö uusilla osilla? Ja tähän on muutama apukikka, mitä kannattaa käyttää. Eli jos sinä et tiedä ihan, jos olet ostanut pakettikoneen tai läppärin ihan kahtomatta osia ja ostanut vaan halvimman mahdollisen, etkä tiedä oikeasti, että mitä se sisältää, niin se on 2 vaihtoehtoa, mitä sä saat ne selvitä. Oikeastaan 3. Oikeastaan niitä on 4. Eli ensimmäinen versio on kahtominen laskusta tai sitten sitä koneen kyleistä, mallimerkinnästä, tai sitten voidaan katsoa tietoja tällä tavalla, eli mennään käynnistä valikkoon, painetaan tietokoneen päällä oikea hiiren nappia tai painiketta. Siitä minulle on sanottu monesti, että se ei ole nappi, vaan painike. Ja vasemmalla painikkeella sitten painetaan ominaisuudet. Ja tässä näkyy perustiedot koneesta. Eli tässä on minun koneen tietoja. Eli siinä on suoritin, tehoineen, asentujan muistin määrä ja käyttöjärjestelmän laji. Tänne jo päästään johonkin. Mutta jos halutaan vähän enemmän tietoa ja hyödyllisempää tietoa, niin meidän käynnistä palikkoon, kirjoitetaan ms-info 32. Niin tulee ohjelma nimeltä järjestelmän tiedot. Ja tästä nyt saadaan paljon enemmän irti kuin tästä äskeisestä. Eli täältä nähdään käyttöjärjestelmän nimi, tietokoneen nimi ja sitten järjestelmän tyyppi ja prosessori ja laiteresursseista, osista. Osista nähdään mitä muita osia siinä on sisässä. Ei siinä on CD-asemaa ja multimedia kuvasignaalin pakkauslaitetta. Näytössä näkyy sitten, että minkälaista näytöohjelmaa sulla on siellä sisässä. Niin mulla on tämä. Ja sitten voidaan katsoa, että mitä on tallennusmahdollisuuksia, mitä levyjä siinä on. Ei mitään asemia. Jos tietää, että siinä on yksi kova levy ja se on jaettu, niin näkyy tuossa. Ja tässä näkyy sitten nämä levyt sitten itsessään. Eli näitä kun seuraillaan, niin niitä päästään jo melko pitkälle. Ja jos halutaan päivittää prosessoria, niin pitää ottaa huomioon, että mikä kanta siinä on emolevyssä. Eli jos katsotaan nyt yleistä kaupasta, katsotaan oikeastaan, jos sä tiedät emolevyn, sä
saat sen yhdessä tuosta koteluaavasta tai sitten siitä BIOSista nähtyä senkin. Tai sitten vaihtoehtoisesti käyttämällä CPU-ohjelmaa. Niin se näyttää sen kannan. Eikä niin tämä oli, minulla oli FX Rising 350. Niin se kertoo suoraan tuolla monessa kaupoissa. Tai sitten ihan sen valmistajan sivulla, että mikä sen kanta on. Mihinkä emolevy se käy. Esimerkiksi täällä sivulla nähdään, että se on AMD Socket AM+, AM3 Plus. Ja sitten kun sulla on tämä prosessori, sun pitää valita semmonen emolevy, jossa on sama kanta. Sillä se ei muuten mahdu yksinkertaisesti siihen emolevyyn, tai jos mahtuu, niin se ei lähde käyntiin. Tai sitten jos on saanut mahtumaan semmoisen, mihin se ei mahu oikeesti, niin se on rikki. Siinä on pinnit poikki. Ja tosiaan kannattaa seurata myös noita muita foorumeita. Mikä osa minkin kanssa käy, että ei osta sanotaan 500 euron näytöohjainta 10 vuotta vanhaan tietokoneeseen, koska siihen tulee yksinkertaisesti pullonkaula, joka sitten estää sen kortin täysillä toimimisen. Se voi vähän auttaa sitä tehoparannusta, mutta ei loppujen lopuksi paljon. Mutta joo. Tämä videopa oli tämmönen ja katsellaan taas seuraavan videon taas. Ja mä tulen tekemään näitä uusia videoita lisää myöhemmin pyynnön mukaan ja toiveiden mukaan ja jos tulee uusia laitteita. Tämä oli tässä. Minä olen Timo ja tämä oli Tintin IT-paja.